Olemme tänään täällä Lighted Building-messuilla Frankfurtissa. Tässä takanani on uusinta uutta Luxor Livingiin. Eli pystymme tekemään muun muassa vanhusten huoneisiin tai tiloihin ylipäänsä valvontaa ja pystymme helposti näyttämään liikennopeuksia tai mikäli myös ihminen mahdollisesti kaatuu lattialle ja loukkaantuu vakavasti. Luxor Living mahdollistaa erilaisia toimintoja kodeissa, erilaisissa ympäristöissä. On kyse sitten toimistosta, baareista, kahviloista. Puhutaan muun muassa älykodeista. Kenttälaitteita voidaan asentaa koirasioihin tai ryhmäkeskukselle ja myös langattomat ohjaukset ovat mahdollisia. TB:n on tunnettu valmistaja jo 103 vuoden aikana ja meidän yksi päämääristämme on säästää energiaa ohjauksessa. Sloganimme kuuluu energiaa oikeaan aikaan.